3-1 tappio Tamulle ja Toijalla maalintekijänä tuossa ottelussa. Näin lähtee tämä ottelu käyntiin. Tervetuloa vielä kaikille mukaan. Sireen ajaa, joku on vähän vaarallinenkin syöttö. Jay Maalia, oi oi, kyllä on muuten komea sitten tuo Jay Maalin chippi yli Sipposen. Ja nyt tulee kyllä pahaan paikkaan tamperelaisittain tämä ensimmäinen maali. Alusta asti tässä tulee uudelleen tuo maali. Nyt käy täysin päinvastoin. Siinä sireeni syöttö on aika heikko ja siellä ei ole Ardioko vaikkakaan yhtään hereillä. Ja kyllä on älykäs chippi Karim Jay Maalilta. Eek pystyyn. Hyvin tulee Stenroos vastaan, pallo sieltä Haapala ristiin, sitten on Toijalla siellä menossa, Järvelä kirmaa kohti maalia, Toijalla hyvät harhautukset, pääseekö laukomaan, Toijalla vieläkin, Toijalla laukoo, mutta laukoo pikkasen yli. Zagnoun, Kumpulainen, Zagnoun, se maali löytyy jälleen boksista vapaana ja laukoo, joo joo, Stenroos kulmalipulla, tuo kulma tulee siihen etualalle ja Stenroos uudelleen. Vähän keskittyy. Ja siihen menee suoraan sisään. Näin vai meneekö? Onko se kuitenkin Eetu Räisänen, joka siihen pääsee päineen väliin? Sen verran rajut tuuletukset häneltä ainakin lähtee, että siltä se näyttäisi. Sitten lähtee keskitys ja siellä. No siinä on sen verran kyllä. Kyllä siinä Räisänen taitaa sen pallon puskea sisään juuri tuolla VS-pelaajan takana, ettei siihen näy, mutta erikoistilanteesta tällä pyynnikillä kannattaa lähteä. Polvinen, mutta mielenkiintoinen pallo ja se on lopulta maalissa. Kasper Viramäki sen sitten käy siellä lopulta tuikkaamassa. Se oli ihan mielenkiintoinen jatko siinä. Tilanne, että se lähtee ja Polvinen aivan yksi. On kyllä mielenkiintoinen jatko. Ja Aapala pelaa Rantalalle. Stenroos, Rantala uudelleen. Toijala. Toijalla hyvä jättö siihen Stenroosille, pääsee sieltä tulemaan 2-2! Erinomainen hyökkäys Tamulta ja peli on tasan 2-2. Julius Stenroos iskee maalin toisessa perättäisessä ottelussaan VJS:n puolustuksen läpi. Tässä nähdään uudelleen Rantala pelaa Stenroosille. Stenroos pelaa takaisin Rantalalle ja Rantala tuo ehkä sen myrtomin syöttö Toijalalle on tuolta hieno jättö. Nyt on kyllä Ahmed Nur tai Said Ahmed, en tiedä kumman mies tuo nyt sitten on ollut, mutta puskee kohti Toijalaa. Loputopallo Nyholmille. Nyholm pääsee kääntymään ja pistää sitten sieltä Lankisen vauhtiin. Ja nyt on Lankinen sitten kerkeä tuo pallo ensimmäiseksi, mutta hyvin tulee Sipponen vastaan. Ja pitkä avaus. Toijala jättää sitten Järvelälle ja Järvelä pääseekin vähän siitä irti, mutta on aika yksin. Saa kuitenkin pidettyä pallon, niin omat tulevat apuun. Rantala. Ahmed Nur vastassa, Rantalan keskityssä pomppii. Jää vaarallisesti pomppimaakin sinne Toijala. Pääseekö Toijala laukoon? 3-2 sijoittaa Toni Toijala ja meihän maaliputkissa se kuva jatkuu. Viides osuma Toni Toijalalle tällä kaudella. Elämään sinne boksiin. Tässä nähdään Järvelä pitää hyvin pallon hallussaan. Saa omat mukaan Rantalan keskitys Ahmed Nurin jaloista. Polvinen ei saa purettua kunnolla ja sitten Stenroos, joka tiputtaa Toijalalle, joka saa jalkansa vapaaksi ja sijoittaa varmasti oikeaan alanurkkaan. 3-2. Maali. Kankkunen tulee kovaa, mutta pelaa itseasiassa kyllä pikkasen ulos siitä tilanteesta. Nyt on Lankisella paljon tilaa. Kuusinen tulee vastaan. Oi, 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 oi. Tulee vähän. Pikkasen tulee kyllä vähän. Pitkä avaus. Siinä on Järvelä menossa. Toijala. Toijala pelaa Järvelälle ja pääseekö Järvelä laukomaan? Pääseehän Järvelä laukomaan ja peli on 4-2 ja kyllä Tampere United on tehokas tänään. Pitkä kuusisen avaus. En oikein kukaan menelle Järvelä siihen lopulta sitten pääsee vähän häiritsemään Viramäkeä ja Toijala pelaa siihen Järvelälle ja Järvelä kyllä aika hyvin. Rauhassa katselee ja pamauttaa sitten pallo kyllä varmasti ohi Korkiakosken ja Stenroos vielä uudelleen. Räisänen pyörii kyllä pallon hyvin Tamulla siellä. Hyökkäys kolmanneksella Haapala lähtee laukomaan, mutta se on kuitenkin kohtuu helppo pallo. Katsotaan meneekö ajalla sitten täysin tuohon Zagnounin paikalle, siltä se vähän näyttää. Oi oi oi, nyt kyllä osuu Duaivin Norahin potku sitten vähän arkaan paikkaan ja keltainen kortti sieltä nousee ja se on sitten punainen kortti, kun Nuorahilla on myöskin kortti alla. Stenroosin askeleet siinä näyttää siltä, että ei kyllä Rantala keskittää. Kohti Toijalaa, Toijala pääsee jatkamaan, Järvelä, ei kuistava torjunta Korkiakoskelta. Levitys toiselle puolelle, Rantala, Stenroos,
Sterusilla hyvin tilaa, Sterusin keskitys tulee, oi kun on hyvä keskitys ja Järvelä tekee, hei tee toista maalia, Järvelällä on kyllä paikat ollut jo hattuunkin tässä. Näyttäisi vähän siltä Sterusta, sitä lähtee kyllä suoraan laukomaan. Sitä lähtee laukomaan, se on komea veto, se on ylärimassa ja sitten on Kovacin jatko vielä. Hyvä laukaus sieltä juuri muria ja muuri taitaa jopa vähän väistää. Se on kyllä sitten semmoinen asia, josta ei varmasti kiitosta tule. Tuosta nää nyt suoraan hidastuksen Kovacin jatko vielä sitten yli. Vähän pomppimaan. Vuori tekee hyvän taustana usein, siinä myöskin pallo tulee. Vuoren keskitys. Ja siellä on pusku, poikko, oi kun on hyvä pusku, reitti sanotaan, mutta hyvä myöskin. Katsotaan miten se tuottaa tulosta. Kovacin, se tulee loistavaa torjuntaa Korkiakoskelta. Tämä on mulle tuosta ensimmäisestä ottelusta FC Jatsia vastaan, jossa 3-1 porilaiset olivat kotonaan parempia. Rahimi puskee vielä Raittiselle, Raittinen pääseekö sieltä tuikkaamaan palloa maaliin, vielä pallo jää palattavaksi ja Raittinen laukoo. Ahmed Nuur on kuitenkin vielä edessä ja osalta. Vielä peli kuitenkin jatkuu. No ei jatku enää, vaan Aihedak puhaltaa pelin poikki. 4-2 lukemat pysyvät tulostaululla ja Tampere United nappaa 3 pistettä.